yleensä ihminen mieltää riskiksi sen, että lähdetään semmoiseen tuntemattomalle maaperälle heilumaan, semmoiselle, missä ei ole aikaisemmin itse ehkä ollut ja mitä ei ole tehnyt. Mutta se on ainut ja paras tapa tehdä jotain uutta ja uudistavaa hienoa juttua. Mun nimi on Juho ja mun unelmana ajaa autolla Nepaliin hyvän asian puolesta. Kolme nuorta miestä on tänään lähteneet ajamaan pakettiautolla Nepaliin. Pari kuukautta toi reissu kestää ja tavoitteena on hakea naisten turvakodin asukkaiden tekemiä koruja Suomeen. Meillä oli loppujen lopuksi aika laihat eväät. Me oltiin ihan normaaleja nuorukaisia, jotka lähti tekemään. Tässä pitäisi sitten yöpyä. Vielä poikia naurattaa. Mä veikkaan, että Juhokin alkaa kohta tajumaan, että hommat on aika vituilla. Autolla todellakin Suomesta Nepaliin ei ole mikään easy homma mennä. Siinä on aika monta mutkaa matkassa. Tavallaan tajuttu, kuinka pihalla me oltiin koko ajan. Siitä huoku se valtava rakkaus siihen niin kuin hyvän asian tekemiseen ja hyviin arvoihin ja oikeisiin asioihin. Se oli mun mielestä niin kuin mahtava. Tän on oltava oikeasti niin kuin maailman siistein jengi. Tämä on kova juttu. Jokainen loppujen lopuksi vastaa niistä unelmistaan itse.